Hei, mun nimi on Kristiina Dahlblom. Oon johtamisvalmentaja, yrittäjä, hallitusammattilainen ja tällä hetkellä myös työelämäprofessori Hankenilla. Tykkään tehdä tapahtumia, puheita ja moderointikeikkoja, joissa puhutaan esimerkiksi johtamisesta, kulttuurista, johtoryhmätyöskentelystä tai hallitustyöskentelystä. Ja kaikki näähän liittyy myös aina tavalla tai toisella siihen, miten me johdetaan itseämme ja miten me osataan tehdä yhteistyötä muiden kanssa. Koska kaikkihan me halutaan, että saadaan niitä kovia tuloksia aikaiseksi, mutta samalla olisi hyvä tehdä töitä yhdessä, hyvä ilmapiiri ja kulttuuri. Mä tykkään erityisesti tapahtumista ja yleisöistä, joissa on ehkä jotain haastetta, ehkä vähän vaativaa yleisöäkin, ehkä jotain yllätyksiä, jotka selätetään yhdessä siinä hetkessä, vaikka meillä on tietenkin aina yhdessä tehty tosi hyvä ja tarkka suunnitelma. Toivottavasti jutellaan vähän enemmän teidänkin tarpeista.